Moi vaan teille kaikille sinne ruudun toiselle puolen. Mä oon tosiaan Katimau ja tänään me käydään läpitte 20 plus 1 asiaa, eli 21 asiaa, joita en aio ostaa tänä vuonna ollenkaan. Eli mä oon tehnyt itselleni tosiaan listan asioista, mitä mä en tarvitse enempää. Ja näin ollen minä en tule ostamaan näitä asioita tänä vuonna ollenkaan. Voidaan lähteä käymään tosiaan tätä listaa läpitte. Ja jos sua kiinnostaa tämän tyyppiset videot, muista tykätä, tilata kanava ja kommentoi alas hei, jos sulla on jotakin, mitä sä et ajatellut ostaa tänä vuonna ollenkaan. Lähdetään katsoa listaa läpi. Ensimmäisenä mun listalla on ei uusia kirjoja tai uusia lehtiä. Mulla on ollut ehkä pieni pahe tilailla Adlibrikseltä vähän kirjoja välillä. Ja se on välillä vähän ristäytynyt käsistä, mutta tästä syystä olen laittanut kirjat siihen ja myös joskus tulee heräteostoksena ostettua uusi lehti kaupasta, niin en tee sitä. Kirjasto on hyvä ilmainen palvelu, josta sä saat lainattua tosiaan niitä kirjoja ja luettua ja lainattua uudestaan, jos haluat uudestaan lukea. Ja sekä sieltä saa monesti myös ihan ilmaiseksi kirjoja. Meillä on ainakin meidän omassa kirjastossa heidän tuulikaapissaan semmoinen hylly, mihin hän laittaa vanhoja lehtiä, mitä saa ottaa. Ja sinne saa myös viedä itse kirjoja kierrätettäväksi tavallaan, että ihmiset saattaa ilmaiseksi ja myös muut tuo sinne kanssa ja kirjasto laittaa sinne poistokirjoja myös, mitä lähtee ilmaiseksi sitten. Niin ei tarvita uusia lehtiä tai uusia kirjoja. Toisena mun kohdalla on kerta- tai kestokasseja. Eli aina kun käy kaupassa oma kestokassi mukaan, mulla on niitä ihan riittämiin tuolla vaikka kuinka paljon. Ja ei tosiaan niitä kestokassejakaan sieltä kaupasta enää uusia. Se on sitten eri asia, jos vaikka tulee jonkun tuotteen mukana jotakin, niin sitten se käy. Mutta muuten ei. Että esimerkiksi jos vaikka myy jotain tai ostaa jotain ja sitten se jostain kumman syystä tulee kestokassi tai kassi mukana, niin se käy, mutta uusia ei osteta. Kolmantena listalla on uudet kattilat tai pannut. Eli mulla on nyt ihan uudet paistinpannut otettu käyttöön, joiden pitäisi olla ikuisia, kun ne vaan huoltaa hyvin ja pitää hyvänä, niin en tarvitse uusia paistinpannuja. Eli multa löytyy hiiliteräspannu ja valurautapannu. Ainoastaan jos sattuu löytyy 4-paikkainen lettupannu, niin siinä tapauksessa kyllä sellaisen hankin, mutta en ole löytänyt eikä varmaan tule heti löytymäänkään, niin ei uusia. Ja kattilat on mulla ihan hyvät, vaikka välillä tuntuu, että isoimmat on vähän liian pieniä, mutta silti ei uusia kattiloita ja pannuja. Neljäntenä tässä listassa on uunivuot. Mulla on niitä ihan riittämiin. Mulla on Tupperin muovisia uunivuokia, jotka mä ehkä myyn pois. Ja sitten mulla löytyy lasisia, mutta ei uusia uunivuokia ollenkaan. Että tietty ainoastaan siinä tapauksessa, jos joku sattuu rikkoutuu jostain syystä X, mutta muuten ei uusia. Neljäntenä olen tähän listalle merkannut joulukoristeet. Kyllä, vaikka mennään jo alkuvuotta, mutta mulla vähän riistäytyi syksyllä käsistä tämä joulukoristeiden ostelu, vaikka ei välttämättä olisi ehkä tarvinnut uusia ostaa, mutta ostin kuitenkin.
Joten niillä nyt mennään, eikä uusia meille tule, ja jos tulee, niin ne tehdään ihan itse. Ei meikkejä, eikä kosmetiikkaa. Eli mulla on aika lailla varastossa noita meikkejä. Uusia en osta, paitsi toki jos esimerkiksi ripsari loppuu, niin uusi ripsari. Mutta mitään uutta en osta. Mä laitoin poistoihin nytkin meikeistä aika paljon, kun ei vaan niin kuin käytä. Niin ei silleen niin kuin ei ole tarvetta. Ja ei kosmetiikkaa, koska mitä mä sillä muullakaan kosmetiikalla sitten loppujen lopuksi teen, koska en mä käytä mitään. Ei uusia kenkiä. Mulla on aika hyvä tilanne noissa mun kengissä, kun mä oon noita paljasjalkakenkiäni tilaillut. Ja ne on ihan ollut toimivat. Ja toki kenkien kohdalla, mikäli rikkoutuu, niin sitten täytyy hommata uudet, mutta muuten en osta itselleni uusia kenkiä. En tarvitse. Kesällä voi kulkea vaikka paljain jaloin, niin kuin kotona. Toki kylälle täytyy laittaa jotain jalkaa, mutta en tarvitse uusia kenkiä. Sitten en tarvitse viherkasveja. Mulla on tuolla kuollut jukkapalmu ja se täytyisi laittaa poistoon. Siinä oli ihanat oksat ja kaikki, mutta kissat käytti sitä joskus kiipeilypuuna, niin ei ole enää. Ja sitten on puolikuollut limoviikuna, jota ahkerasti meillä puoliso kastelee, mutta niin, ei uusia viherkasveja. Seuraava kohta on ehkä semmoinen tärkeä. Ei uusia pelejä. Mulla on ihan liikaa tietokoneellakin tällä hetkellä pelejä, joita mä en vaan yksinkertaisesti ehdi pelaamaan. Ja yleensä se on aina yksi peli, mitä tulee pelattua jonkun aikaa, niin ei uusia pelejä. Vaikka kuinka tulisi uusia hienoja pelejä markkinoille, niin ei tänä vuonna ostaa uusia pelejä. Katsotaan sitten, kun on seuraavana vuonna alennuksessa, mutta kun olisi aikaa, niin. Mutta kun ei ole, niin ei uusia pelejä tänä vuonna. Seuraavassa kohdassa lukee ei uusia astioita, koska mä löysin ihania niitä mustia astioita. Mä en muista minkä nimiseksi niitä sanotaan, mutta mä laitan kuvan tohon, niin saan niitä ilmatteeksi aika paljon, niin mulla on niitä ihan tarpeeksi. Mukea löytyy tarpeeksi, laseja löytyy ihan tarpeeksi, kaikkia löytyy ihan tarpeeksi. Niin en tarvi uusia astioita. Paitsi tässä oli yksi poikkeus. Säilytysastioita voin ostaa lasisena. Ja niitä mä oon tänä vuonna jo oikeastaan ostanutkin. Mutta siitä sitten loppukuusta lisää. Mutta helmikuun alussa lisää. Mutta ei uusia tosiaan astioita, kun mulla on tosiaan tarkoituksena vaihtaa mun muoviset säilytysastiat lasisiin, niin sen takia olen ostanut niitä lasisia, mutta ei tosiaan muuten uusia astioita. No, ei uusia petivaatteita. Joo, en tarvitse enää enempää uusia. Olen juuri hommannut syksyllä yhdet uudet ja lapset sai yhdet uudet joulupukilta, niin emme tarvitse enempää uusia petivaatteita. Toki, jos rikkoutuu joku, niin sitten ehkä täytyy korvata jollakin tavalla, mutta muuten ei uusia petivaatteita. Seuraava kohta on, että ei uusia pyyhkeitä. Ei tarvita uusia pyyhkeitä. Niitäkin on juuri uudet hankittu, niin emme tarvitse tänä vuonna uusia pyyhkeitä.
uusia suoratoistopalveluita. Joo, meillä on niitä ihan tarpeeksi. Minä en ainakaan ehdi niitä katsoa. Eikä varmaan lapset pääasiassa niitä kattelee, mutta emme tarvitse mitään uusia niitä suoratoistojakaan. Riittää se, mitä meillä on. Ei uusia koruja. Mulla on ihan tarpeeksi. Muutenkin aika vähän käytän, pääasiassa just korvakoruja, jos käytän. En tarvitse uusia koruja, niin niitä ei tule ostettua myöskään tänä vuonna. Vaikka näkisin kuinka hienot korvikset tahansa, niin en osta. Elektroniikkaa. Joo, ei uutta elektroniikkaa. Mulla on ihan tarpeeksi nyt näitä YouTube-videoita videojen tekemistäkin varten. Vaikka mun oma puhelinkin alkaa olla jo vanha, mutta se toimii hyvin ja pelittää vielä hyvin, niin ei ole mitään järkeä vaihtaa. Ja ei uutta elektroniikkaa tosiaan tänä vuonna. Tietokone on uusi, kaikki jutut siihen on uudet sun muut, niin ei tarvita. Siivousliinoja ja siivousaineita. Niitä riittää tälle vuodelle ihan riittävästi. Liinoja ihan tarpeeksi, aineitakin on kaapissa ihan tarpeeksi. Tiskiaine on ainoa, mitä joutuu ostamaan, mutta sehän on perus tämmöisiä kauppaostosjuttuja, mutta muuten ei tarvita mitään uusia hienoja juttuja. Kestopulloja. Mulla on Tupperwaren pullo ja hurumykkä tuolla kaapissa ja lapset on saanut uusia vesipulloja ja juomapulloja, niin ei tarvita sellaisia. Eli näillä mennään, mitä meillä tällä hetkellä on. No sisustusesineitä. Joo, ei tarvita niitäkään enempää. Meillä on ihan tarpeeksi kaiken näköistä krääsää. Mä sanon, että krääsää. Mulle sisustusesineet on vähän krääsää, niin ne riittää ja joistakin voi vähän vaikka luopuakin tänä vuonna. Mutta ei sellaisia enää. Ei esimerkiksi nyt taulujakaan eikä mitään. Kaikkea löytyy ihan tarpeeksi. Vaikka mä laittaisin mun toimistoonkin, tai työpistettäni, laittaisin niin kuin kondikseen tänä vuonna esimerkiksi just uusien huonekalujen myötä, niin ei uutta krääsää sinne mihinkään hyllyihin sun muuta, että niillä mennään mitä on. Ja niistä huonekaluistakin niin yrittäisin pyrkiä löytämään ne käytettynä. No, sitten lauta- ja palapelejä. Meillä on ihan tarpeeksi lautapelejä, joita tulee pelailtua silloin tällöin. Joskus tekee mieli hommata uusi, mutta miksi? Kun niitä on muutenkin yllin kyllin. Meillä on esimerkiksi 3 eri versiota labyrintistä, niin ei enempää, kiitos. Ja palapeleistäkin, niin kun ei ole aikaa vaan yksinkertaisesti tehdä. Ja meiltä löytyy niitäkin tuolta varastosta kyllä, mitä voi sitten joskus innostua tekemään lasten kanssa tai jotain, mutta ei uusia. Joistakin voisi kyllä luopua. No, ei sitten uusia käsilaukkuja tai reppujakaan. Eli mulla on ihan tarpeeksi käsilaukkuja. Mulla on se yksi, mitä mä käytän ja pyrin käyttämään ja toivon, että mä rikkoisin sitä. Mulla on monesti siis sen kokoinen käsilaukku rikkoutunut syystä X, kun se on jäänyt johonkin jumiin. Mutta ei uusia sellaisia ja sitten mulla on ihan tarpeeksi reppuja, mitä käyttää jos tarvii. Ainoastaan jos lapsilla hajoaa reput, niin sitten uudet heille, mutta he saavat käyttää niitä nykyisiä, mitkä on toimineet ihan hyvin nyt pari vuotta, niin siihen asti kunnes ne hajoaa.
Mutta muuten ei niin kuin uusia reppuja tai käsilaukkuja. Sitten se viimeinen kohta. Eli ei uusia liikuntavarusteita. Multa löytyy cross-traineri, juoksumatto, löytyy käsipainoja monessa eri koossa, kahvakuula, toi jooga, semmonen hieno rulla, niin ei tarvita uusia liikuntavarusteita meille kotiin. Vaikka toi kävelymattokin on ihan hirveän kokonen ja vie kauhean tilan ja tekisi mieli hommata semmonen pienempi, minkä saisi sohvan alle, niin ei. Kunnes toi on rikki, sitten vasta korvataan uudella. Toi on ihan yhtä käytännöllinen. Täytyy vaan muistuttaa itsellensä, että yhtä käytännöllinen. Se vaan, että se ei ole siinäkään mielessä hyvä, että jos vaikka joskus hommaa sähköpöydän, niin laitosta ei saisi sen alle silleen, että voisi tehdä samalla tietokoneella jotain. Mutta kyllä se ajaa asiansa tässä olohuoneessa, kun katselee televisioa. Se, mitä sitä käyttää. Eli ei uusia liikuntavarusteita kotiin. Joskus tekisi mieli hammata kyllä kuntopyörä, mutta ei. Meillä on toi cross-traineri, se saa nyt riittää siihen asti, vaikka se onkin vähän jo rikki. Mutta ei uusia liikuntavarusteita tänä vuonna. Joo, tässä oli tämmönen pieni mun 20 plus 1 kohdan lista, että mitä mä en osta tänä vuonna ollenkaan. Toivottavasti tykkäsit videosta ja muista oikeasti niin tykätä siitä videosta ja tilaa heitä kanava niin, että missä on uusia videoita. Mutta seuraavaan videoon siihen asti, se on moi!